Heippa kaikki. Mä ajattelin ilmoittaa tänne YouTube-tilaajille ja katsojillekin. Mä oon jo laittanut Instaan siitä tietoa, että Hiekkaharjussa, kumpis nyt onkaan, osoitteena Hiekkaharju Vantaalla, niin alkaa toukokuussa uusi vertaistukiryhmä OCD:sta kärsiville. Ja toki saa omaiset yhtä hyvin mielellä tulla mukaan sinne. Mä oon huomannut, että vertaistukiryhmässä on tosi hyvä, että välillä on myös omaisia mukana tai kavereita ja mitä tahansa, mutta kuitenkin alkamassa toukokuussa, näillä näkymin toukokuun ekalla viikolla, vielä ei ole varma mikä viikon päivä, mutta noin kello 17-20 olisi ehkä se aika. Nyt on se kiva mahdollisuus tuon uuden vertaisryhmän kanssa, kun toimin siinä itse sekä ohjaajana, että myös vähän niin kuin jos voi etäisesti sanoa sisällöntuottajana ja vastuuhenkilönä sille toiminnalle, niin on myös mahdollista entistä enemmän niin kun katsoa niitä aikatauluja, milloin ihmiselle sopii ja vähän kokeilla, mikä sopii, mikä ei. Ja myös vaikka lisätä tapaamisia halutessaamme. Eli sillä tavalla loistava mahdollisuus niin kun päästä jotenkin työskentelemään yhdessä sen kanssa. Toki se itse vertaistyö on se tärkein, päästä puhumaan, juttelemaan, mutta mun toiveena olisi, että pystyisi myös tuomaan sitten näitä uusia keinoja ja tapoja myös enempi siihen niin kuin arkityöskentelyyn itselleen ja muille mukaan. Ja siinä on se hyvä juttu, että voidaan vaikka sitten, jotka alkaa tulemaan ja haluaa olla vertaisryhmässä, niin voidaan sitten vaikka viikonloppuisin lisätä jotain aktiviteetteja, missä tehdään yhdessä, mennään jonnekin, tehdään yhdessä, suunnitellaan. Ja mä ainakin itse odotan tosi innolla, koska nyt tuntuu, että tämä on semmoinen kohta, missä toi vertaistyö, niin kun, mulla on isompi mahdollisuus kuunnella niitä ihmisiä, jotka on siinä mukana ja myös mahdollista sitten toteuttaa niitä toivomuksia. Niin tervetuloa mukaan. Mä laitan sitten tähän videon alle vähän myös noita mun yhteystietoja. Niin jos olet itse OCD:stä kärsivä tai tunnet jonkun tai näin, niin ja vaikka tulisikin vähän kauempaa, ei se haittaa, eikä tarvii siis todellakaan. Tämä tulee olemaan joka viikkoinen luultavasti. Saattaa olla, että se on vielä joka toinen viikko, mutta kumminkin, että ainahan ei tarvitse olla kaikissa niissä mukana, että voi ilmoittautua yhteen ja sitten pitää vähän paussia tai tuntuu, että nyt ei jaksa, niin sitten ei tarvikaan, vaan sitten ilmoittautuu sitä seuraavaan tai jossain vaiheessa. Niin tervetuloa, rakkaasti tervetulleita kaikki mukaan ja mä luon, että tässä tulee hyvä juttu ja muistakaa myös, että ei se Vantaa, vaikka jossain Helsingistä tai Espoosta, niin ei se Vantaa niin pelottava paikka ole. Sori kaikki vantaalaiset, en halunnut nyt niin pelotella muita ihmisiä. Vantaa on ihan okei ja toivottavasti nähdään. Hei, vertaisuusryhmässä siis nähdään. Hei.